No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa syvennytään Vapaamuurarin salaisuuksiin. Ja Vapaamuurarin salaisuudet ovat siis tällaisia, että me kerrotaan nyt tää tämmösen tarinan muodossa. Seisoin Vapaamuurarin edessä. Nämä rakennukset oli rakennettu juurikin minunlaisia ihmisiä varten. Niitä varten, jotka halusivat nähdä asioiden toiselle puolelle niille, jotka eivät tyytyneet tyypillisiin selityksiin asioiden luonteista. En tietenkään ollut vapaamuurari, mutta arvelin, että jos astuisin näkymättömyydessäni loosin sisälle ja tarkkailisin loosissa suoritettavia menoja, voisin kirjoittaa niistä hyvin anonyymille niin anonyymi blogiini jutun, johon kukaan ei varmastikaan uskoisi, mutta uskoisi, no ihan sama. Astuin vapaamuurari loosin sisälle ja näin erinäisen määrän portaikkoja. Jotkut portaikoista veivät ylöspäin, jotkut alaspäin, jotkut taas sivuille päin. Miten oli edes mahdollista, että portaat voisivat viedä sivuille päin? Käänsin sivua vapaamuurareista kertovassa kirjassa, jonka olin löytänyt vapaamuurariloosin takana olevasta roskiksesta ja huomasin kirjassa diagrammin portaikoista. Jotkut portaikoista kulkivat ylöspäin. Jotkut portaikoista kulkivat taivasta kohti. Jotkut taas helvettiä kohti. Tästä on tullut tämmönen tapa mulle kirjoittaa toi helvetti. Aina tulee helvetti. Jotkut taas helvettiä kohti. Ja jotkut taas sivuille päin. Uskonnot eivät olleet koskaan kartoittaneet näitä sivuttaiskerrostumia todellisuudessa, joten niillä ei ollut sinänsä nimiä uskovaisten keskuudessa, mutta vapaamuurarit, jotka olivat sellaisia sellaisia ulivilejä, niin olivat tietenkin keksineet näille
keksineet näillekin todellisuuden ulottuvuuksille omat nimensä. Vasemmalle vievää portaikkoa kutsuttiin humpuukkiin vieväksi portaikoksi. Oikealle vievää portaikkoa kutsuttiin taas totuuteen vieväksi portaikoksi. Olin tietenkin kävellyt elämässäni molempia portaikoita. Aina välillä humpuukkiin vievä portaikko johti totuuteen vievään portaikkoon ja aina ja välillä taas toisinpäin, mutta nyt kun nämä valinnat olivat niin selvästi silmieni edessä, niin totta kai valitsin totuuteen vievän portaikon. Ja tosiaan se, että jos tässä tulee näitä kirjoitusvirheet ja muut, niin tällä nyt ei ole niin väliä, kun mulla ei tää muutenkaan tää suomen kielen tää osuus niin hallinnassa välttämättä, mut joka tapauksessa tärkeet on se, että te tajuutte, mutta sitten jos mennään niin kuin eteenpäin, niin totuuteen vievän portaikon. Tämä kaikki oli tietenkin Jumalan luomaa eräänlaista salaliittoa ihmistä. Salaliittoa ihmistä vastaan tai ihmisen puolesta, miten sen nyt sitten ottaa. Jumala oli rakentanut nämä kaikki ulottuvuudet, jotta ne ihmiset ja muut metsän eläimet, jotka ovat enemmänkin kiinnostuneita humpuukista, eivät häiritsisi niitä, jotka ovat kiinnostuneita totuudesta. Sen takia Jumala myös heitti noita humpuukista kiinnostuneita vääräuskoisia täysin säälimättä ylösalaisin käännettynä helvetin tuliin. Nyt se tuli melkein automaattisesti, toi helvetin tuliin tuolla. No joo. Jumala oli armoton tyyppi. Kun olin kävellyt totuuteen vievää portaikkoa tarpeeksi pitkään, huomasin kuitenkin, että portaikko kaartui aivan lievästi. Aivan lievästi. Melkein kuin se lopulta, jos olisi kävellyt tarpeeksi pitkän matkaa, olisi
kiertänyt takaisin ympäri itseensä. Ehkä humpuukin portaikko ja totuuden portaikko olivatkin yhtä. Ja tämä oli juurikin Einsteinillisen maailmankuvan. Einsteinilliseen maailman kuvaan upotettu syvällisin valhe. Einsteinin, joka oli tietenkin myös vapaamuurari ja joka myös avusti atomipommin kehityksessä tarkoitus, joka oli tietenkin vapaamuurari, tarkoitus oli omalla kehäpäätelmillään harhauttaa typeriä massoja uskomaan, että totuus ja epätotuus ovat muka samanlaisia. Vapaamuurari loosit olivat vuoden Einsteinin kuoleman jälkeen rakennettukin noudattamaan tätä Einsteinin vääräuskoista opin kappaletta, jossa sanotaan, että avaruus kaartuu. Se ei ole tietenkään totta, sillä avaruus on jakomielinen. Ja avaruuden toinen puoli ei ikinä johtaisi avaruuden toiseen puoleen. Olinkin siis tullut aivan vääränlaiseen vapaamuurariloosiin. Einsteinin kuoleman jälkeen rakennettuun vapaamuurariloosiin. Kysyin loosin sisällä tapaamaltani vapaamuurarilta, että mistä löytäisin loosin, joka olisi rakennettu ennen Einsteinin syntymää. Hän kaivoi esille loosikirjan, jossa listattiin kaikkien loosien rakennus- tai valmistumispäivämäärät. Ja omasta maastani ei löytynyt yhtäkään loosia, joka olisi rakennettu Einsteinin kuolema, Einsteinin ennen Einsteinin syntymä. Minun oli siis rakennettava lautta, jonka purjeeksi viritin oman sänkyni lakanan ja lähdin seilaamaan 7
meren yli etsimään ja ennen Einsteinin syntymää rakennettua vapaamuurari loosia. Lopulta päädyin Skotlantiin. Skotlannissa, joka on vapaamuurarien syntyseutua, löysinkin tällaisen 1400, onko se sillä, että kun Illuminaati perustettiin 1976, mikä oli myös, se on Amerikka joku, nyt joka tapauksessa, löysinkin vuonna 1776 rakennetun vapaamuurarin loosin. Tietenkin loosia oli restauroitu, mutta se oli silti, mutta sisällä olevia taivas ja helvetti portaikoita. Sisällä olevia taivas, helvetti, totuus ja epätotuus portaikoita ei oltu muutettu mitenkään. Kun astuin tähän vapaamuurariloosiin, sisällä minua tervehti vapaamuurarin henkiolento. Hän oli vähän hopeinen. Hän oli hopeinen ja läpinäkyvä tyyppi. Vapaamuurari selitti minulle jo tietämäni asiat portaikoista ja lähdin kiipeämään taivasportaikkoa ylöspäin. Toisin kuin niissä uusissa vapaamuurariloosissa, tässä loosissa kaikki portaat, joita kävelin, katosivat takaani. Jos menisin näitä portaita taivaaseen, ei taivas kirjoitetaan yhdellä V:llä, helvetti kirjoitetaan kahdella V:llä. Taivas ja helvetti. Taivas ja helvetti! Niin jos menisin näitä portaita taivaaseen, niin en voisi ikinä kääntyä takaisin. Olin kuitenkin valmis tekemään tämän uhrauksen. Okei, eli sitten tapahtui tälle. Lopulta astuin taivaan ensimmäiselle kerrokselle ja näin Jumalan valon, jota päin lähdin kulkemaan. Okei, ja sit matka oli pitkä, mutta kun päädyin Jumalan luokse, näin, että hänen ympärilleen oli kerääntynyt erinäisiä merkkihenkilöitä historiasta. Muun muassa Albert Pike,
Timothy Leary ja sitten Terence MC Kenna ja Einstein. Juoksin melkein raivoissani Einsteinin luokse ja olin retuuttamassa häntä rinnuksista. Jumala kuitenkin esti minua jonkin näkymättömän voimakilven avulla koskemasta Einsteiniin. Miksi valehtelit massoille, Einstein? Kysyin Einsteinilta. Se oli Jumalan tahdon mukaista. Einstein sanoi. Älä valehtele, Einstein. Jumala jyrähti hurjasti. Einstein ei siis ollut vielä taivaassakaan oppinut puhumaan totta. Loppu. Ja sitten vielä tähän lopun jälkeen. Taivaassa ei näkynyt Nietzscheä. Mites kirjoitetaan?